No niin, no niin, ja no niin, se on Klapatella jälleen. Terve, ja tossa äsken maksoin vuokran pois. Nyt on maanantai, niin lähdetään viemään ne... Tai ei vie, vaan haetaan ne vanteet pois, niin saadaan tuo auto renkaat. Ja sitten tuo jakso loppuun, niin on yksi uusi modi testissä sitten. Saattaa te jotain otsikosta osviittaa saada, mikä se voisi olla. En nyt enempää paljastavaksi, että voit lukea kokonaan otsikossa. En osaa vielä sanoa, mitä mä sen laitan, mutta... Saatette nyt tämä video alussa ja tietää, mikä se sitten on. Pidetään silti silleen salaisuutena olevina leikittäin, että kukaan ei tiedä, mikä se on. Joo, tosissaan viimeksi saattiin auto melkein valmiiksi. Peli näyttää tosi hyvälle tämä saven tilanne. No se jännä, kun vähän tekee hommia, niin sitten se näyttääkin hyvälle yhtäkkiä, vaikka sitä ei näytti ihan huonolle. Täällä on vaan kyllä keli tosi huono tällä hetkellä. Oi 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 hei! Miks täällä on mies niinku tiellä? Kuka tuo on? Onkohan se muuten fleetari ees aukastu sen paskakoruja, mutta täällä on niinku... Täällä on aamu varmaan, on se auki sitten. Lyöt kiinni ja... Mennäänpä nyt suoraan varmaan korjaamaan, et se nyt muuta niinku... Järkeä tuohon aika kaupalle kyllä pysähtyy. Ja sit tuli viime jaksoon palata toista MM-kisoista. Joku laittoi sille hyvän kommentin, että miksi mä puhun, kun puhun kiinnostuneen kisat, niin... Joo, ihan hyvä kommentti. En lähde haukkumaan, mutta niinku tässä pitää sen verran selventää, että... En siis seuraa MM-kisoja tänä vuonna. Mutta silti kun seuraa jääkiekkoa, niin paljon silleen ymmärrettekö. Eli se on molempi laji ja seuraa sitä niinku melkein päivittäin, niin... Silleen kuitenkin silleen kiinnostaa. Voimasuhteet ja ketä pelaaja sillä on paikalla ja miten se nyt on ylipäätään mennyt, mutta en mä nyt niinku silleen tätä pelejä oo katsellut tässä ollenkaan. Niin se Suomen kävis kasaskaalille. Rankkarilla niin... No se rankkarit lopuun minä sitä näin. Jonku kolmos erä aluun, kun se oli telkkarissa tulemaan kanava päällä, mutta en mä silleen muuten niitä oo kahtonut kyllä. Kahteen niinku... Ensimmäisen pelin ehkä yhdessä yhden erään kahtonut. Maksimissaan puolitoista erää. Muiden pelien lopputulokset on vaan sitten kahtonut jostain, miten ne on sitten mennyt. Joo, siinä on selvennyt se. Ja täällä on muuten, joko ei oo poliisit. Mä katson, että täällä on poliisit odottamassa. Nyt on se asia korjattu. Ei tule sitten mitään väärinkäsityksiä. Nyt osaa niinku pelät palata, niin on saatu tätä yllätyksiä tosi paljon. Mutta niistä on kaikki eri mieltä, niin... Nyt ollaan hiljaa sen suhteen, ei puhuta enempää. Lähdet haetaan renkaat ja ollaan iloisia, kun otetaan sitä modia, laitetaan renkaat kiinni ja... Varmaan siihen auto, jotta muutakin laitettava kiinni. Hei, eihän mulla röökiäkään tälle. Mihin mun röökit on kadonnut? Mä oon kaikki, minusta kaikki polttanut. Niin kuin tuossa nikotiinipäissäni, riippuvuuspäissäni. Mennäänpä nyt tuosta oppeli ohi. Ei, hei, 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 hyi, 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 pois, pois, pois. Noi. Tuossa koostuu NPC, jossa ei saa pukaan, niin mä olisin tullut myös sen keulan, kun olisin palannut tähän kaistalle. Onneksi nyt ei niinku mennyt sekaasi. Luulen, että niinku se joutuu vaihtamaan kaista. Toinen auto tulee, auto lähtee mulla kohta... Tästä luisummaa, menipä läheltä tuokin kyllä. Alkaa olla niinku ensi jakso on melkein leima homma. Ei nyt ihan ensi jakso varmaan, mutta tällä viikolla saadaan auto leimälle jo. Meilläkin mulla on se ottamat selitoriraha, mikä sitä muutosta, se on se pari tonnia sovittu tämä otase. Mutta silti mulla erittäin rahat siihen teemon paketti, mikä sitä kaupalla on, niin suski osaat ja muutenkin auton tuunnaukseen liittyvät. Mensin ajan jokeen pihalle. Menikö oikeasti ohi? Rupesin jo pöyttämään taas Riikkaa. Mikähän tuo homma oli? Nyt itse kyllä on pakko olla valmiita. Ja onhan ne, hyvä homma. Terve, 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 terve. Mikä oli pojalla mielessä? Pojalla mielessä. Saahan GT-vanteet meidän ikioman kesäautoon kohta laitettua. Oli myös laitettu kommentti, että joku osaus irti virakaan ja tahalle jätetty, siis selviäkö se on otettu tahalle irti, koska se pitää säättää, tikittää muuten. Ja puhuttiin sitä drivecarista, sen mä kiristin itse jo kyllä videolla. Mitähän sitä muuta oli puhua? Ehkä olisi joku muu. Aina se yksi
yksi mitä mä ihmettelin, missä yksi muttari on, sitä puhuttiin jotain, pitää vielä kahtoa, että nyt löytyykö se uusilla silmillä sieltä, kun mä nyt katson eri näkökulmasta eri päivänä, niin löytyykö se osa vai ei. Kai se tuossa pihalla löytyy kohti, pitäisi ostaa öljyt ja kaikki bensat sinne ja tulisi saa vuokranmaksua ennen kuin laitoin autuksen tulille siinä. On varmaan meitä muuten heittänyt melkein saman tien pihalle, kun se on niin, mä olin varmaan niin kauan sitä niinku viivytellyt. En tiedä monta päivää se kahtelee, mutta mä olin monta päivää skipailu sitä vuokranmaksua. Et se mitään, lähettää tuonne takaisin kylälle, palataan siellä astia ja ihmetellään, jos mä siinä asti selvin hengissä edes kyllä. Tunne on se, että mä ajan mehtään kohta. No sepä se oli kyllä nopea tuo matka tuossa. Ihan meni pari minuuttia, vaikka näin olisi kovasti. Hei! Hei, onko jokeilla tuparit muuten nytte? Onko tuparit käynnissä? Mun puhelinkin soi. Ei kiinnostanut paketti. On! Tuparit on! Jes! Ai saatana, nyt juhlitaan! Nyt on aika huono homma, kun mä olisin yksi mori ollut tuohon se testi, mutta mä sovetan pelin, sitä ei oo päällä enää. Tätä nyt niinku, jos mä nyt sovetan tuparit häviä sitten pois. Onko jokkella tuonne vessaan jummiin? On! Jalkapöntössä. Mitä täällä on keittiön pöytä, täällä niinku toi selkäryhänä. Hyvä sänky on kyllä jokkella siellä löytynyt. Täytyy sanoa, että niinku tuossa on miehen hyvää maata. Ai helvetti, miten ne juhlii päivällä täällä? Täällä on kyllä niinku kello 10 aamulla. Mä lähdin jokkelle muista siinä pihassa. Mä tarvitsin sanoa, eikö enpä antaa pirtoa kyllä voi ottaa talteen, kun se häviää, kun mä sävetän peliä. Nyt pitäis melkein pirtu vettää naapuri, mutta mä kyllä juhlin uudestaan, mutta ei ole tää niinku pakko niinku nyt sitä vettää onneksi. Tää on kyllä vaan huono hetki ruveta tässä vetämään viinaa. Voin mä saanut pari kaljaa ottaa kyllä joo. Mitä? Äijät nukkuu ja puhuu samaa, hirmu paasaus täällä. Unta on nähnyt äijä ja telkkäri tulla keskellä lattiaa. Miten nää kuoton tänne pääsy, että sä mahu kävelemään tuosta? Onko tullut takaoven kautta? Tää on kyllä takaovi lukossa. Laitetaan nyt äkkiä ne renkaat kiinni. Mun piti ottaa nyt se body pois päältä, koska se jotenkin on pinnattu ne näppäpitoista, että mä voin vaihtaa niitä, niin mun oli pakko ottaa se pois päältä, että mä voin tämän videon nauhoittaa tämän alun normaalisti. Mutta olisi ollut nyt kiva, että se moni räjäyttää kaikki tosta niinku ilmaan tosta. Ai hittoo! Harmiko nyt joudun sovettamaan peli, että mä saan sen modin päälle. Voi kyllä tavallaan, että voisin ottaa eskistä kuittia, mutta sitten mun renka tosta tulla korjaamaan, ei kiitos kyllä. Eikä sekään välttämättä spahvana sitä edes tuohon. No onpa nyt renkaat haettu. Eli jokaisella oli semmonen joku ujo kohta. Kun mä olin kotona, niin se ei uskaltanut juhlia, kun mä lähdin pois, niin heti sitä rupesi juhlimaan. Eli se jotenkin välttelee mun läsnäolle. Se on, että mä oon se juhlissa. Joo, siitä se on kiinni. Joo, okei. Se ei oo mun kaveri sitten enää. Nyt ollaan umpiriitossa okeen kanssa. Se on verinen taistelu tästä lähti. Naapurisota tulee tästä, reviiritaistelu. Joo. Otanpa sitten tuo 13 miljoonaa. Tai kannattaa kyllä keskijuttukin 14. No se oli kiinni, aha. Täällä takana ei oo kiinni. No sieltä vaan kaikki yksitellen. Täältäkin on kiinni, joo. Ja kun niin mä laitoin ne jutut, niin siksi se on kiinni keskeltä. Tossa eiste. Sitten pitää se moottorihuone kahtoo äkkiä kohta. Siellä on yksi, niin kun minä tiedän, että on yksi niin mutteri auki. Mä en valioida, missä se on. Aju on tyyliin paikasta, mutta mä viimeksi just tästä mä en sitä nähnyt mitenkään. Miten se on niin mahdollista, jos mä sen nyt löydän sieltä kohta. Ja vielä viimeinen tästä näin nopeasti. Auto nyt näyttää niinku autolle. Vaikka nyt ei olekaan nesteitä ja sähköä, niin se näyttää, että se on auto. Elikkäs. En mä nyt edelleenkään sitä tässä näe. Tuossa drivecarin päästä on tuo mutteri otettu kiinni. Siitä on aika varma.
Jostainkin tähän tuli ennen semmonen joku juttu kiinni tähän. Makamalla onks te näin huono nykyään auton kanssa, mä en osaa takasaata. Nuo on tota kaikki kiinni tuosta alhaalta. Oli varmasti tällä ennen kiinni. Tuli johonkin niinku tähän semmonen joku... Täältä niinku tämmönen säiliö. Vai muuttuu joku juttu täältä, mut hetkinen. Jos mulla puuttuu joku juttu, niin sitten se ihmekään, kun se ei ookaan sitä sille. Oliko se niinku tuo varre? Onko se nyt niinku... Se oli jarrulinja ja sitä oli kytkilinja musta erikseen. Tässähän on kaks. Menneekin. Tuolta puuttuu. Joo, tätä puuttuu yksi juttu. Siksi tää ei tule tuohon. Tuolle ei tule yhtään tänne kytkinnesteeseen. Tulee yhtään niinku... Tuota letkua tämmöstä juttua. Joo, missähän se kytkin sitten linja löytyy? Minä en sitä tiedä kyllä yhtään. Ainakaan, että kyllä tällä kämpässä sitä on. Tämän kämppä on monta kertaa käynyt ympäri, kun mä aikaisemminkin tämän osia tätä ehtinyt. Jaa. Tuolla kuuluu puhe, onpa kyllä pahviseinät täällä. Hitto, kun ärsyttää tuommoinen touhu. Ei saa täällä olla aamullakaan niinku kahvia juva rauhassa, kun höpöyttää joku. No vien jokelle noin tuparit, tämä tupari lähetystä pois. Mä kysyn, ei joku tulla hereillä, niin... Pidä tunkkis juoppo. Sitten tuo palopoika välillä sinne. Voisi melkein tyhjentää puolet tuonne kämppään. Mitä saat mulkku, ota siitä. Noin. Ei oltukaan kaverita sitten niinkö. Pitäisikö niinku laittaa jokkeen tohon pöytään, sitten heittää tikkoja niinku... Tai niinku puukkoja heittää. Niinku semmonen taikuri teki sitä semmonen stunttiukko. Laitetaan nainen kiinni semmoseen seinään, sitten heittää niitä puukkoja, niin jokke on siinä tilalla. Joo, ei täällä kyllä sitä nyt maassa oo. Ja nyt on sata varmaan, että se puuttuu. Ihme kukaan laittunut kommentit, että semmonen puuttuu. Kyllä niinku tohon yhteen säilöön tulee niinku letku kiinni, sitten on sata varma. Se on ihan nyt tyhjä tuo, noihin muihinkin menneen. Ettei tällä auto alla oo. Mä se liikku, kun mä sanoin, se on joku ritari ja saatu se ymmärtää ja osaa puhua. Ei tällä oo, Miko, se on hävinnyt jonnekin, mun pitää jotenkin löytää se jostain kyllä. Veneessä ei oo, sillä mä en oo kuskannut osia. Joo, voi olla kaatopaikka, tässä oli hirmu kasa, se on tippunut mapin läpi. Joo, pakko olla kaatopaikalla se. No mutta okei, okay, sanotaan jokeille heipat. Juuli ihan myöhemmin tullaan sitten kuokkimaan kunnolla. Nyt ei oo oikeesti aika, kun se pitää muutakin tehdä. Entä se tupari sille mitään nähtävää. Täällä ois voinut vaan ryyppätä nyt en ryyppä, kun mä modin teissä. Jos mä nyt vähän ton pirtun, niin mä oon täällä 2 viikkoa ilman näkköjä kännissä. Sitä lähtee näköistä tien. Äijä herää niinku sokkeilla, tämmönen pikkuruutu tai tällasina. Mutta joo, mä otan tässä modin päälle, niin palataan kohta. Katsotaan, minkälainen modi sitten on testissä. Lupa, että iso räjähyksiä, isoja ja sitten pauketta varmaan myös. No niin, nyt on modi päällä ja pitäis L-kirjaimista spawnata semmosen räjähteen. Nyt jokki on taas täällä. Totta kai se on täällä taas. Täytyy testata nyt tuonne kentälle ensimmäinen pommi, että miten se nyt räjähtää. En oo yhtään niinku varma, mutta lupaattiin modissa, että on isoja räjähyksiä. No missä se tuossa on, joo. Että mä otin niinku C4. Kaikille tuttu turman sotapelet C4 ja tämmönen muoviräjähde. Niin nyt tuolla vissi on tuo... Räjäytin on täällä sisällä se detonaattori, millä painetaan se räjäytys sitten. Tuolla se on. No niin. Detonaattori onpa kyllä tyhmän näköinen. Näyttää jollekin päärynää tuutille. Painetaanpa. Ei, ei muuten lähtenyt. Pitäisikö mulla laittaa joku vastautin se toiseen päähän? Nyt on kyllä se vähän riskileikkiä tässä. Jos et polta pommeja, kun laittaa. Miten mä nyt niinku armaan tuo? Unarmed. En tiedä kyllä nyt. Mä oon täällä tahallinen kauan paljon, jos mä nyt kuolen, niin ei hajoa mikään paikka. Eli unarmed, niin siitä ei kuitenkaan räjää. Mikähän on näppä, että se päälle tuo? Mä näkään jopa nälkirjoittaa, eli menen taaksepäin, niin mulla tulee räjähe tuon maahan. Näistä ei saa mitenkään muokattua tuota.
Vittu suutona, kun räjähti! Mitä vittu mun auto hävisi tonne? Mitä helvetti, piha on ihan tyhjä. Joo, onneksi en kuollu ja... Mitä vittu, mikä oli tuo räjähyksen voima? Lenti auto tonne saametin paihtunut kärveen. Ja ihan tuli puskista tuolla. Miten se räjähti yhtäkkiä niinku naamalle tuo räjähe? Mihinkä se satsuma... Noniin. Ja siellä se on. Jumalauta! Täytyy ottaa tähän kuitti äkkiä niinku... Ja nyt mä en saa kyllä tässä kyllä kohdassa kuolla mitenkään. Tai saan kuolla, mutta mun pitää tässä pois, että mä räjähdyt koko paikkaa. Täytyy ottaa äkkiä tuo varmuuskopio. Niin mä kyllä on tätä tehdä, jos nyt tässä käy huonosti, niin mun save on pilalla. Joo, palataanpa kohta, kun mä otan varmuuskopin ja sitten hallitaan tuon räjähdys vähän paremmin. Joo, okei, nyt jos tämä homma toimisi vähän paremmin. Nyt saa räjähtää kaikki tuon varmuuskopin ja saan kuolla, ei haittaa mitään. Otetaan tuon detonaattori, päärynää tuutti tuossa nyt liikkeelle. Se laittaa niinku tämän mun kämpä... Nah, se laittoi kämpä ette, no niin. Niin, miksi niin äsken räjähti niin myöhään? No mitä on niinku mä nyt teen eri tavalla? Onko nää mukaan niin iso viive? Ei voi olla. Sä räjähti, kun mä panen tätä sytytintä tässä. Älä välillä niinku kuulu mun tyhjä nitiin. Ja niinku ei oo siinko ladattu tätä juttua. Ei. Eikö ei? Joo. Mitä helvettiä? Nuori mies kuli räjäyksessä. Uusi teksti on muuten tuo. Nuori mies on kyllä... Minusta välilyötä pitäisi laittaa kyllä tuohon, mutta ei siinä mitään. Miksi se räjähti taas mun naamalle tuo pommi? Nyt tossa oli onni, että mä otin se save. Niin kuin kopio. Jos olisi ottanut kaikki, jos mennyt pilalle. Mä olisin ihan suutuspäisen tässä vaikka ei kuitannut saman tien. Nyt varmaan niin on semmoinen tilanne, että mun pitää taas ottaa tuo save takaisin, koska se varmaan se sytyti hävisi, niin mun pitää taas tässä palata astian kohta. Mutta se nyt lyhyviä pätkän tässä näet, kun voidaan jäyttää tuon kunnolla. Nyt sitten laitetaan tämä talo täyteen. Mennään kauemmaksi. Yritetään saada, että se räjähtäisi. Ja varmaan olisi joku viive, mä en tiedä miten se on mahdollista, joku viive on noin iso tuossa, kun pitäisi räjähtää saman tien. Noin, muutama pommi. Ei kyllä seinillä on oikeesti noin iso oo. Ja seinillä on tosiaan oikeesti tosi tehokas räjähde. Niin kun siihen määrään nähden, niin tuommoinen räjähdysmäärä, niin kyllä jättää koko Suomen melkein pois maapallolta. Ei. Miksi tämä nyt ei niinku lähde tulille? Mä nyt en voi pakittaa, koska sitten mulla pahvinaa taas tähän räjähden mun jalkojen juureen. Pitääkö sitä painaa pitempään? Ei. Laittaa maahan, yrittää painaa. Ei. Ei lähe. Mitä kuitenkin äsken räjähtää, kun mä menisin räjähteisiin kiinni? Ei nyt sitä voi räjähtää niin läheiltä. Mä kuolen saman tien. Nyt en niinku ymmärrä oikein tämän räjähteen tai ideaa, vaikka kyllä tiedän, mikä se on, niin kyllä oikeasti on. Joo, mun virhe on tulee semmonen kiinni semmonen läheti ja sitten tällä ohjaamalla pamautetaan se. Nyt pojat alta pois. Pojat äkkiä alta pois, kohta räjähtää. Ei. Ei auta vaikka tuonne kahtoissa on huono signaali tossa, niin ei. No mitä helvettiä? Miten mä oon niinku saanut räjähteet aktivoitua? En ymmärrä nyt tää touhua yhtään. Usein näppäintä pommini unarmed. Ei niinku lähde aktivoitumman päälle. Hei, nyt on armed. Hei, nyt! Nyt se lähti. Nyt äkkiä jostain pois. Nyt onnistui räjäytys, jes. Nyt näette ehkä elämäni isoimman räjäyksen videolla. Ainakin se on eniten niinku kyllä sitä räjäysvoimaa. Tuossa äsken näitte vähän, niin on ihan saatanan kovaa pommi luvassa nyt. No me suosioon tänne kauemmaksi tämän kuolle. Noniin. Ään yhteen. Nyt.
Mitä helvettiä? Sinne lenti Jonne mopo ja... Onko auto tuolla? Oh, siellä on satsuma ihan tämmönen pikkupiste. Miten se on noin voimakas tuo räjähys? Tuo on ihan valtava, niinku ydinpommi tuli tämmönen aalto oikein, niinku jos näitte. Ja se räjähti vasta yhden pommin. Aha. Eikö ne sitten muut voi räjähtää samalla? Täytyy laittaa ne muita päälle. Toi tämä ei lähde päälle sitten. Miten se äsken tuli yhdelle armeli? Mitä mä painoin? Täällä on edelleen armeli. Se ei säjähtänyt se äsken. Jumalauta! Tee vaan niinku nyt on armeli. No niin se pitää sitä niinku klikata tuossa... Näyttö, mutta jotenkin huono hitboxi. Ota sitä nyt niinku, että sä näet, että se ottaa. Se on hyvä, että niinku löytyy tuon ratkaisu, että miten se toimii tuo. Ei lähettämään sitten ollenkaan päälle. Tuo niinku äsken oli vain yksi räjähe, taisi olla. Ei, no nyt se on päällä. On kyllä vähän harski tämä räjähys. Miten voi olla noin tehokas niinku räjähe? Pikkus on monita, kellä niinku paritsukotta on tehnyt. Oho. No, mennäänpä nyt taas tänne. Mennäänpä nyt tänne eri suuntaan, katsotaan kun lähtee vähän paremmin. Se on kyllä mittaa, pitäis lentää ilman, että tulee vaan se pilvi tuohon. Mitä? Mikäs tuo oli? Jaa, hiasekki on niinku lähtemässä karkuun jo, valmiiksi. Mä tuot saanut saada kuvan samalla. Ootteko valmiin? N yhteen nyt. Kyllä, sain. Hahaha, vitsi. Pitäisikö hyvä Teemun kaupalla äkkiä vielä? Mä olisin sen lentomanikin päälle. Mä äkkiä testaan Teemon kaupalla, joo. Se on niinku pakko nähdä. Ei tule mieleen mitään parempaa vaikka Teemon kauppa. Yksi ajahe vaan sen näköjään riittää. Ei ne näkö muut lähettää tätä. Se vaan niinku näyttää yhden tuolle joku ydinpommi. Teemo saa multa niinku paketin joulukunniaksi etukäteen. Armedi ja sitten missä on meidän... Mihin mä nyt laitoin sen säätimen perhana tuolla? Onneksi se on vihreä, se huomaa tuo. Noniin. Ottakaa valmiina, kun kuuluu Teemon paassaus. N yhteen nyt. Hahaha, vittu. Kaikkein ne keksii. Kyllä tuli aika niinku... Voimakas, mutta tosi niinku laimee silti jotenkin. Entäs laittaa niinku pari tuonne talloista meidän tuonne ilmaan? Mitä sitten käy? Kohan mulle nyt soittaa Teemo, kun että paketti on tullut. Mä totta kai se soittaa. Oi mitä vittu. Aha. Jaahas. Mennäänpä sitten takaisin tuonne. Vielä viimeinen pommi tuohon, katsotaan mitä se näyttää ilmasta. On aika niinku hieno näköinen tuo rajaus kyllä silleen joo, mutta... On vähän kyllä epätodellinen pommi. Ihan hyvää perseilyä joo kyllä. Jos olisi vaikka saattua hirmoilla ja jotain tavarata, niin sitten... Voisi räjäyttää. Mä kyllä jotenkin voisin tehdä semmoisen pommin jossain kohi. Tässä vaan joku nostomori ottaa päälle. Hei! Noni, nyt! Nyt muuta räjähtää. Nyt on jokeille kostoluvassa. Mä räjätän koko paska ilman. Nyt lähtee, kun kaikki on jokeilleen tänne pihalle. Josta jokin taivaan tuli. Tos kiva saa vähän vähemmän pommiin tehoja, mutta ei voi mitään. Tällä nyt mennään. Tuo on näköjään suutari. Ei lähde päälle. No se on nyt kunnon pommi, joo. Katsotaan ylhäältä päin tuoda jäähdys vielä tähän viimeiseksi. Mennään kunnolla tänne. Noi. Ään yhteen nyt. Neljän tiitin oppisi mennä nyt mittaan. Joku, mä näkyy joku vaan lenti. Se oli varmaan jokki. Mutta ei näkynyt yhtään mittaa. Täällä on varmaan yhtä tavaraa kämpässä. Eikö? Mitä vittu? Jokkeekki on. Miksi toi ei räjähdys toimi yhtään? On vaan kyllä tosi niinku... outo tuo. Hirmu kanuunalla sitten joku lentää ilman, koska kaikki on tuolla kämpässä. Huonekalusta lähtien kaikki on tallessa. Täällä on pallokki teillä, varokaa pojat. Ei siinä mitään sitten. Pitää jonkin kohtaan vielä laittaa parempaan testiin toi, jos perseille ja kunnolla räjäyttelee paikka, mutta ei jotain muuta kannata hirveesti testata. Aha. Mikäs tuo ääni oli?
Miten voi saa niinku pöydän oikeasti tulla tavalla tuonne? En käsitä kyllä, mutta jokke on jokke. Juopon tuuri ja toki tippunut tuosta katosta tuohon suoranuten väliin. Tuosta juopon tuuri, mutta joo. Laitetaan ensikin, että mä en soveta tätä, koska en lue tämmöstä sotkua sovettaa, niin palauttaa ensi kerralla varmaan. Kiitoksia katsojille, laittakaa yläpeukkua ja se on näkemiin, hyvää yötä. Yeah.